selvä. Tosiaan tossa huomasin, että tuli vähän myöhässä tänne. Ei varmaankaan haittaa nyt vielä ihan hirvittävästi. Mutta mennään välittömästi asiaan. Niin, viime viikolla me puhuttiin näistä organisaatiomalleista. Toissa viikolla me puhuttiin dokumenteista. Ja näissä lähinnä ajatuksena oli se, että miten joku yritys voi mallintaa toimintaansa tai arvioida muutostarpeitansa tai ylipäänsä funtsia, että mitä asioita pitäisi tehdä eri tavalla tai muuten. Käytännössähän meillä oli yrityksen taso, jossa tulee tämmöinen yleinen hallinto, yleinen apu, testausstrategia ja muuta. Projektitaso, missä on suunnittelu, hallinta, valvontaohjaus ja nämä valmistumiseen liittyvät prosessit. Ja sitten yksittäisen testaajan taso, missä tehdään hommia joko käyttämällä softaa, työskentelemällä sen ympäristön kanssa, oli se sitten kehitysympäristö, testausympäristö, joku emulaattori, simulaattori, hallikokeilu, lapra, ihan mitä tahansa, tai sitten mahdollisesti käyttämällä jotain analysaattoria tai koodiarviointia, läpilukua, ihan mitä tahansa muuta. No, se mikä näille kaikille prosesseille tai malleille on kutakuinkin yhteistä on se, että näähän ei tietysti pysty ihan mistään hihasta ravistamaan tai pyllystä nykäsemään näitä asioita, mitä tässä valvotaan. Tai miten tätä seurataan tai miten ylipäänsä nähdään, että asiat menee oikeaan suuntaan. Meillä on tässä keskellä tämä valvonta- ja ohjausprosessi. Ja totta kai sen ajatuksena olisi se, että katsotaan suunnilleen, että päästään niillä rahoilla, mitä meillä on, niitä työkaluja käyttäen, mitä meillä on, niihin lopputuloksiin, mihin me halutaan päästä. Ei mitään kovin epätavallista, mutta kuitenkin tämä on itse asiassa se, mistä me tänään puhutaan. Tänään meillä on nimenomaan puheenaiheena erilaiset mittarit, tavat mitata tai arvioida työskentelyn tai testauksen sujumista, ohjelman etenemistä, valvonnan, hallinnan, tällaisia asioita, joilla te pystytte suunnilleen seuraamaan, että mitä on tapahtunut, missä jamassa meidän ohjelmisto on, sekä myös laatumallit tai ylipäänsä laadusta puhuminen. Siitä ei ole mitään hyötyä, jos me tiedetään, mitä vauhtia me edetään, jos me ei tiedetä, minne meidän pitäisi mennä tai meillä ei ole määritelty mitään varsinaista maalitaulua tai tavoitetta, johon pyritään. Ja kuten kaikilla aikaisemmillakin luennoilla, tässä tietysti pointtina ei ole niinkään se, että mitä joku yksittäinen kolme hengen startuppi tekee keskenään, vaan tässä niin kuin projektitasosta, yrityksen tasosta, yleisellä tasolla puhuessa ajatuksena on se, että nämä on tällaisia yleisiä asioita, jotka mahdollistaa esimerkiksi vaikka useamman 10 hengen projektien hanskaamisen. Eli käytännössä tämän päivän ensimmäinen aihe, mittaaminen ja mittarit, ja toinen aihe, laatu tai laatumallit, miten laatua voidaan arvioida, tulee myöhemmin tuossa päivällä. Eli käytännössä mittaamisesta on tuolla Kataran kalvosetissä hyvin pitkä se. Jos te katselette sitä lähdeaineistoa sieltä, niin sieltä löytyy aika paljon puhetta nimenomaan tällaisesta niin kuin mittauksen tekemisestä, arvioinnista, jonkun numerisen datan keräämisestä, hyödyntämisestä. Ehkä käytännöllisemmällä tasolla jopa kuin tällä kurssilla, mutta ajatuksena siinä kuitenkin on se, niin täällä kuin Kataran kurssilla, että isoissa projekteissa ja isoissa organisaatioissa meillä pitää olla jonkunnäköinen järjestely, millä me seurataan, valvotaan ja ohjataan sitä toimintaa. Käytännössä mittaussuunnitelma. Eli miksi mitataan, mitä mitataan, kuka mittaa, mitä osia järjestelmästä mitataan, koska ja kuinka se kerätään ja analysoidaan. Ei, jälleen kerran, ei sitä varten, että joku byrokraatti pääsee kiillottamaan palomiehen kypärää sen
dokumentin kanssa, vaan siksi, että tällaisissa isommissa projekteissa on kuitenkin paljon rahaa kiinni, asiakkaille pitää toimittaa tietoa. Ja ylipäänsä se, että mitä me arvioidaan, esimerkiksi vaikka miten monta riviä lähdekoodia meidän nykyisessä tuotteessa on, niin mitkä lähdekoodit siihen mitataan. Kaikki, mitä repositoriin on koskaan työnnetty, uusimman buildin lähdekoodit, otetaanko siitä buildista huomioon ne lähdekoodirivit, jotka on kommentoitu pois käytöstä, tai se moduuli, joka ei oikeastaan tee enää yhtään mitään, niin päin pois. Sitten tietysti kuka mittaa ja kenen vastuulla se tiedon kerääminen on. No, periaatteessa syy siihen, minkä takia tällaisia metrikoita tarvitaan, on tietysti se, että näillä tuloksilla on jonkinlainen merkitys sille asioiden eteenpäin viemiselle, mahdollisesti jopa liiketoiminnalle. Jos me ollaan oikein edistyksekkäässä organisaatiossa, niin me voidaan esimerkiksi vaikka jotain testauksen tuloksista suoraan katsoa, miten paljon me on säästetty rahaa testauksen tekemisellä. Se taas on osa sitä, millä voidaan perustella se, että miksi me ylipäänsä testataan asioita. Jos me voidaan sanoa, että me on löydetty ohjelmakoodista 10 000 henkilötyötuntia vaatineita korjauksia, se on suoraan tämän ja tämän verran euroissa, jos nämä viat olisi korjattu sen jälkeen, kun asiakas on löytänyt ne itse. Tai vaihtoehtoisesti voidaan osoittaa, että meidän työtavoilla on säästetty näin ja näin paljon rahaa ylipäätään mistä tahansa syystä. Se on se peruste testaukselle, koska testaushan ei varsinaisesti generoi rahaa mistään. Se ei ole myyntitoimintaa. Jos ajatellaan oikein tämmöisen niin kuin vihamielisen hallinnon kautta tai vihamielisen bisneksen kautta, niin kaikki testaaminenhan on vaan sitä, että käytetään rahaa siihen, että tuotetta ei myydä minnekään. Mutta sehän ei tietysti pidä paikkaansa. Jos me voidaan mitata esimerkiksi se, että miten monta bugia koodista löytyy, me voidaan siitä suoraan laskea, miten monta hotfixia vähemmän me joudutaan johonkin ohjelmaan tekemään. No yleisesti ottaen, tuossa Kataran kalvosetissä, niin kuin tässä standardissakin 29.1.9 on molemmissa mittareista ja mittaamisista pidempi setti. Käytännössä meidän tässä mittaamisesta pitäisi aina pitää mielessä se, että se käyttöönotto tai se datan keräämisen pitäisi olla helppoa. Se pitäisi olla jotain, mikä tulee suoraan ohjelmalla. Meillä tämän viikon harjoituksissa esimerkiksi katsotaan meidän aikaisemmin käyttämistä työkaluista sitä, minkälaista metriikkaa, minkälaista dataa niiden avulla pystytään keräämään. Sen pitäisi olla sellaista, mikä on helposti saatavilla. Se pitäisi olla sellaista dataa, mikä on ymmärrettävää. Jos olette joskus täyttänyt netissä jonkun kyselyn ja sieltä tulee vastaukseksi, että olet asteikolla 0-10 7,5 ja ei mitään muuta selitystä, seuraavan kerran täytät sen lomakkeen, niin nyt saat 5.3 ja myöhemmin 8.6. Niin mitä siitä informaatiosta on hyötyä? Ei tietenkään yhtään mitään. Eli pelkästään se, että se data pitäisi olla helposti saatavilla, sen pitäisi olla myös ymmärrettävää. Eli käytännössä se syy, mitä mitataan, miksi mitataan ja mihin se tulos perustuu, on jotain, minkä pitäisi olla ymmärrettävää. Ja tähän liittyy sitten tietysti tämä selektiivisyys, eli tulokset voidaan kohdentaa yhteen kohteeseen, se ei ole vain jotain, mitä arvotaan jostain asiasta, ja vastaavasti me tiedetään, mikä muuttuu, kun kerätty arvo muuttuu. Eli käytännössä näistä mittareista, jotka tässä ajat lyhyesti listaan, näissä kaikissa ajatuksena on kutakuinkin se, että niillä saavutetaan jotain tällaista. Ne on objektiivisia, ne on luotettavia, ne on taloudellisia, ne on uudelleen käytettäviä. Eli objektiivisuus tarkoittaa totta kai sitä, että tulos ei riipu mittaajasta tai mittaustilanteesta. No tässä tapauksessa tietysti voidaan heti argumentoida, että entäs jos me esimerkiksi kerätään jotain käyttäjäkokemusdataa. Totta kai se
riippuu silloin mittaajasta tai siitä henkilöstä, jota arvioidaan, tai mittaustilanteesta, jos sataa vettä jossain kauppakeskuksen parkkipaikalla, niin ei se henkilö varmaan anna käytettävyystestistä kovin kivoja tuloksia. No, se on tietysti siinä mielessä kiistanalainen aihe, mutta käytännössä siten, että ne tulokset pitäisi olla objektiivisia. Niitä pitäisi olla tarkkoja ja toistettavia, eli sen mittarin pitäisi olla luotettava. Sen lisäksi tietysti se, että me käytetään 100 euroa siihen, että me säästetään 50 euroa edestä. Työtä ei ole järkevää, joten näiden arvojen pitäisi olla jotain taloudellisesti siedettävissä olevia investointeja. Eli jos me halutaan jotain mitata joskus, sen pitäisi tuottaa sellainen hyöty, että sitä on järkeä käyttää. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, uudelleen käytettävyys. Eli tuo mittari antaa tuloksen, joka on vertailukelpoinen aikaisemman tuloksen kanssa. Se ei ole kertakäyttöinen ja sillä päästään hyödyllisiin tai esimerkiksi vaikka historiaa vasten vertailukelpoisiin tuloksiin. Eli lyhyesti, jos me halutaan tuoda mittari meidän ohjelmistoprojektiin tai meidän pitää määritellä vaikkapa asiakkaalle jotain arvoja, jotain lukuja, jotain tietoja, mitä mitataan ja seurataan, niin se, mitä valitaan, pitäisi olla toistettava, tarkka, vertailukelpoinen ja taloudellinen. Tässä listassa, jonka käyn hetken päästä tarkemmin läpi, on erilaisia tapoja, tai siis erilaisia alueita, joita me voidaan esimerkiksi normaalista softaprojektista seurata. No, raakadata tietysti on sitä, että meillä vaan tulee informaatiota, meillä syntyy tuloksia, työtunteja, lähdekoodirivejä, käytettyä rahaa, muuta. Kaikki, mikä perustuu vaan sellaiseen, että mittaillaan jotain juttuja raakadatasta, on näitä mittareita. Annan esimerkkejä kohta. No, työsuunnittelu, eli työtunnit. Miten iso osa moduleista on tekemättä, miten iso osa lähdekoodista on kirjoittamatta, jos meillä on arkkitehtuurisuunnitelma, joka antaa mahdollisuuden ymmärtää tai määritellä tai edes arvioida sitä, että miten iso sitä kokonaisuudesta on tulossa. Projektin tilaan perustuvat mittarit, nämä on hyvin tavallisia, näitä te tuutte näkemään työelämässä varmasti jossain vaiheessa. Eli miten monta tuntia te olette tehneet töitä johonkin juttuun. Miten monta tuntia on budjetoitu aikaa koko ohjelman tekemiseen. Miten monta virhettä on vielä poistamatta. Miten monta kriittiseksi luokiteltua virhettä jostain ohjelmasta löytyy. Vastaavasti sitten jotain järjestelmän kattavuutta. Eli miten iso osa lähdekoodista on katettu testitapauksella. Onko testituloksista jotain hyötyä, esimerkiksi vaikkapa, tai nimenomaan se, että miten iso prosenttiosuus löydetyistä virheistä on korjattu, tai ylipäänsä järjestelmän luotettavuus, miten monta kertaa se kaatuu kuukaudessa, tai tehokkuuden mittarit, miten monta euroa on säästetty rahaa, jos laitetaan vaikka jokaiselle kriittiselle virheelle hintalapuksi 3000 euroa ja siitä alaspäin 500, jos meillä on eri ongelmaluokkien virheitä. Eli käytännössä voidaan sellaisia arvioita siitä, että onko työtä vielä kannattavaa tehdä tai onko joku hotfixi, onko joku nippu ongelmia kannattavampaa korjata sitten, kun tuote on valmistunut ja me laitettu asiakkaalle se ensimmäisessä patchissa. Vai viivästytetäänkö esimerkiksi tuotejulkaisua jonkun vian korjaamisen takia? No, tässä yhteydessä nämä mittarilistat on aika ikäviä tällaisia vaan niin kuin nippuasioita, joita mainitaan. Tietysti tarkoituksena ei ole nyt tietenkään se, että te pinnistelette ja koetatte saada joko kaiken kirjoitettua ylös tai opitte ulkoa välittömästi nämä listat.
ajatuksena on se, että ne kaikki on listattu tähän luentokalvoihin, että te voitte sitten myöhemmin esimerkiksi vaikka omassa projektityössänne tai tämän kurssin harjoitustyössä siis, tai jollain myöhemmällä kurssilla tai muuten hyödyntää näitä kalvoja ja näillä olevaa informaatiota sen niin kuin oman työnne suunnittelussa. Mutta jos esimerkiksi ajatellaan, että mitä raakadatasta voidaan seurata, niin no totta kai se on joku budjettiseuranta, riskianalyysistä, riskien toteutumistodennäköisyydet, miten monta työntekijää meiltä on jo lähtenyt, miten iso brain draini meillä on, vaihtoehtoisesti sitten, onko meillä joku raha mahdollisesti loppumassa kesken, onko keskeiset moduulit tai tärkeimmät komponentit olemassa, onko asiakkaalta alihankkijalta tilatut komponentit saapunut, onko ne toiminut, niin päin pois. No suoritettujen testitapausten listat, eli kuten siinä kalvosetissä, mitä testaajat tekee perustapauksessa. Mainitsin, niin testitapauksia pitäisi kertyä, eli lista siitä, mitä kaikkea on tehty, poikkeamailmoitukset, työajaseurannan työtunnit, testaustyöhön liittyvä laskutus, budjetin ulkopuolella erillisellä laskulla tehtyjen testien määrä. Eli tällaista ihan yleistä informaatiota. Käytännössä asiaa, mikä pitäisi syntyä automaattisesti, kun jotain projektia johdetaan tai jotain kaupallista projektia, asiakkaalle joudutaan laskutusperustetta varten kuitenkin näitä dokumentteja tekemään. No, työsuunnittelu, riskien määrä, suunnitelman kokoluokka, kuinka suuri rakennettava järjestelmä on, miten iso osa se komponenteista on vielä tekemättä. No, tästähän nähdään nyt suoraan se, tuo keskimmäinen mittari on varmaankin hyvin kiva ja hyvin hyödyllinen olla olemassa, mutta se vaatii sen, että meillä pitäisi siinä tapauksessa olla arkkitehtuurisuunnitelma tai jonkinnäköinen yleissuunnitelma siitä, minkälainen tuote tulee lopullisesti olemaan. No, sen ei tietenkään tarvitse olla kuitenkaan mikään UML-kytkentäkaavio tai muuta. Mulle tulisi myös mieleen, että tämmöinen kokoluokkakaavio tai kompleksisuuskaavio, mikä on tämä toinen työsuunnitelmaan perustuva, voisi hyvinkin olla esimerkiksi jotain, että pelistudiolla on storyboardi sille omalle tuotteellensa, eli käytännössä se peli rakennetaan niin kuin näytöksinä. Eli tässä on yksi kenttä, tässä on toinen kenttä, kolmas, neljäs, viides, kuudes. Tuossa sukelletaan, tuossa ollaan avaruudessa, tuossa tehdään yhtä, tuossa tehdään toista. Viimeisessä kentässä vapautetaan eläimiä, ihan mitä nyt sattuu keksimään. Mutta joka tapauksessa vaikkapa lista yksinkertaisesti siitä, että mitkä niistä kokonaisuuksista on jo olemassa. Käytännössä se nyt ei kerro mitään muuta kuin sen, että suunnilleen tiedetään, minkä verran työtä on vielä jäljellä. Jos ajatellaan kompleksisuusastetta, niin voidaan esimerkiksi lähteä siitä liikkeelle, että jos me tehdään jotain, vaikkapa verkkopalvelua, niin siinä vaiheessa, kun meillä on tietokanta- ja maksuliikennepuoli hanskattu, meillä on jonkinnäköinen palvelin tai frontendi, joka näkyy asiakkaan suuntaan, niin voidaan melkein sanoa, että se ongelma on jo ratkaistu. Nyt enää pitää tehdä se verkkokauppa tai palvelusivusto tai mitä ikinä siihen päälle tuleekaan. Koska kaikki kompleksiset tai kriittiset asiat, jotka sen järjestelmän kaupallista käyttöä varten tarvitaan tai niin kuin peruskäyttöä varten tarvitaan, on jo olemassa. Okei, no muuta. Joku lähdekoodin määrä. Tämä nyt on tietysti taas kyseenalainen mittari, kuten jo aikaisemmin sanoin, että mistä me voidaan tietää, minkä verran jotain lähdekoodia meillä tulee olemaan ja muuta. Mutta käytännössä lähdekoodin määrä tai toteuttamattomien featurejen määrä tai toteuttamattomien toimintojen määrä, jos sitä pystytään arvioimaan. Tuotettava lähdekoodin kompleksisuusaste. Eli jos me tiedetään, että jotkut osat on monimutkaisempia tehdä kuin toiset, sanotaan nyt vaikka joku matemaattinen laskentakirjasto
tai vaihtoehtoisesti jotain sulautettua tuotekehittää, ohjelmistotuotantoa muuta, niin niissä on tietysti omat ongelmansa. Tuotettava testidatamäärä, miten valmis meidän testausympäristö on. Jos meidän pitää jollekulle selittää, että tai pystyä määrittelemään, että voidaanko esimerkiksi järjestelmätestaus aloittaa, niin tietysti se, että se ympäristö on jaettu komponentteihin tai kokonaisuuksiin, jotka laitetaan toimimaan, olisi kanssa ihan kiva. Esimerkiksi vaikka viime viikkoisten harjoituksien pohjalta, niin jos meillä on erilaisia päätelaitteita, esimerkiksi vaikkapa siinä yhdessä esimerkissä meillä oli myymäläpääte, nettipalvelu, joku toimiston laskutussysteemi, mahdollisuus ehkä käyttää kännykällä sitä rakennettavaa palvelua, niin onko näille kaikille ympäristöille kaikki testidata olemassa, onko testipenkki toiminnassa, pystytäänkö me tallentamaan sitä haluttua dataa ja ylipäänsä osaako meidän testaaja edes käyttää näitä kaikkia ympäristöjä ja niin päin pois. Eli käytännössä kuinka valmis meidän testausympäristö on. No vastaavasti tästä, jos katsotaan nopeasti vielä muutama. Tuotettavien testitapausten määrä, saatavilla olevien testaajien määrä, eli siis käytännössä tämmöistä resurssiinformaatiota. Kuinka moni henkilöistä esimerkiksi on suorittanut vaadittavat sertifikaatit, että he saa työskennellä asiakkaalle menevässä tuoteprojektissa. Kuinka iso osa perustestitapauksista tai peruskäyttötapauksista on huomioitu jossain. Jossain näissä tarkastuslistoissa tai muissa testaussuunnitelmissa, että me ylipäänsä tiedetään tai voidaan ainakin osoittaa asiakkaalle, että se tuote on joskus toiminut. Arvio jäljellä olevista työtunneista ja vastaavasti sitten testaajien tehokkuus. Eli seurataan mahdollisesti vaikka sitä, että kuinka hyvin testaajat on suoriutunut hommastaan. Onko meillä joku selkeä henkilö, joka pitäisi siirtää joko tekemään jotain toista testaushommaa tai jolle pitäisi kouluttaa sen systeemin käyttämistä tai vaihtoehtoisesti kuka on niin osaava kaveri, että se voidaan siirtää niin kuin jonnekin monimutkaisempien ongelmien pariin painimaan. Esimerkiksi ihan yksinkertainen henkilöstöoptimointi, jos meillä on päteviä. Niin samalla tavalla niin kuin koodaripuolella pätevä koodari laitetaan tekemään monimutkaisempaa tavaraa, koska se on sellainen henkilö, joka osaa se tehdä, niin miksei meillä voisi olla tilannetta, missä henkilö, joka on oikein hyvä löytämään vaikka jotain matalan tason moduleissa olevia vikoja, niin minkä takia sitä ei nimenomaan laitettaisi tekemään sitä tarkastushommaa, jos se kerran ymmärtää ne asiat niin hyvin. Eli käytännössä henkilöstön optimointi vastaava. No, nämä varsinaiset mittarit on tietysti sinällään aina vähän se, että mihin nämä nyt liittyy. Esimerkiksi jos me tuossa edellisessä setissä mitattiin sitä saatavilla olevien testaajien määrää tai käytössä olevien, jäljellä olevien työtuntien määrää tai sitä, miten monta ohjelma- tai lähdekoodiriviä meidän pitää vielä kirjoittaa, niin sitten se, että minkä takia projektin tilassa on joku valmiiden työpakettien määrä tai toimivien elementtien määrä tai testattavan järjestelmän koko, kuinka iso osa komponenteista on toteutettu ja integroitu pääversioon. No, tämä nyt on tietysti se, että onko nämä nyt sitten enempi projektin tilaa vai järjestelmän tilaa koskevia asioita, mutta käytännössä erilaisia juttuja, joita voidaan mitata tai arvioida. Esimerkiksi tuossa alimmaisessa kohdassa tuo testattava järjestelmän koko, kuinka iso osa komponenteista on integroitu, voi olla hyvinkin mielenkiintoista informaatiota siinä tapauksessa, jos halutaan vaikkapa tietää, että missä vaiheessa päästään aloittamaan koko systeemin testaaminen.
tai missä vaiheessa pitää ruveta käyttämään työaikaa siihen, että pitää oikeasti rakentaa se testiympäristö. Irrottaa joku siitä kehitystyöstä koodaamaan autotalliin tai jonnekin lyijybunkkeriin tai ihan mihin tahansa se testilaboratorio, missä sitten ruvetaan jotain langat, vaikka esimerkiksi uutta puhelinta tai vastaavaa kokeilemaan tukia, niin testitukiasemaa tai vastaavaa vasten. Tietysti myös se, että jos meillä on vaikka asiakasprojekti, missä me ei voida keskeyttää asiakkaan liiketoimintaa. Meillä on ajatuksena, että me asennetaan sinne vaikkapa joku uusi kassakonejärjestelmä tai varastokirjanpito tai ihan mikä tahansa muu asia, ajanvaraussysteemi. Niin missä vaiheessa se järjestelmä on niin pitkällä, että me voidaan koittaa ruveta järjestämään näitä niin kuin käyttöönottotestejä tai hyväksymistestejä vastaavaa. No siellä on taas henkilöstökustannuksia, yleisiä kustannuksia, käytettyjä työtuntien määrää, ylipäänsä tällaisia asioita, joita nyt projektia johtaessa tulee vastaan. No, kolmas kategoria, näitä on jonkun verran, ei kannata masentua, mutta näitä kategorioita tässä nyt on useampi. Eli järjestelmän kattavuus on sitten seuraava. No siellähän on jotain tunnettuja poistettuja riskejä. Miten mun iso osa toteutettavista prosesseista tai liiketoimintatapahtumista jo toteutuu? Voiko asiakas varata lippuja, ostaa lippuja, muuttaa lippuja, ostamia lippuja tai varauksia jollekin toiselle ajankohdalle? Miten iso osa vaatimuksista on täytetty sitä varten, varsinkin siinä tapauksessa, jos asiakkaalle pitää pystyä osoittamaan, että kaikki vaatimusmäärittelyssä speksatut asiat pitää pystyä todentamaan, niin tuossa tapauksessa, että miten iso osa niistä on tehty, mahdollisesti jotkut todisteet siitä, että millä on osoitettu, millä on speksattu, millä on mitattu. No sitten tässä on näitä yhtäläisyysjaottelulla, raja-arvoilla, päätöspuilla, oli erilaisilla menetelmillä testattuja ominaisuuksia tai jotain moduuleja, komponentteja vastaavaa. Näistä löytyy lisäinformaatiota kurssikujusta, miten esimerkiksi joku raja-arvojen tai päätöspuiden tekeminen jonkun moduulin testaamiseen toteutetaan. Ja suoritettavien koodilohkojen määrä verrattuna lähdekoodin kokonaisuusmäärään, eli käytännössä kattavuustestaus. Siitäkin tosin meillä on esimerkki ensimmäisen periodin puolelta. 100% kattavuus ei välttämättä aina yksittäisen moduulin tapauksessa erityisesti tarkoita vielä yhtään mitään, mutta jos meillä on analysaattori, joka antaa tällaista informaatiota, niin mikä ettei. Vastaavasti joku toteutettavien ehtojen määrä, ehtoyhdistelmien määrä, näitäkin on molempia ensimmäisen periodin harjoituksissa arvioitu. Näissä tietysti kaikissa on se ongelma, että nämä järjestelmäkattavuusmittarit paisuu hyvin äkkiä sellaisiin lukemiin eri kombinaatioiden määrä, joita ei enää ole millään tapaa järkevää tai millään tapaa mielekästä testata ja kokeilla. Mutta käytännössä, jos se on mahdollista, niin kyllähän se on ihan hyödyllistä informaatiota esimerkiksi nähdä, jos jotain osaa jostain komponentista ei millään tapaa testata tai joku valintarakenne tai erikoistapaus on kokonaan jäämässä ulos. Se myös mahdollistaa sen, että sillä voidaan löytää tällaista kuollutta koodia, asioita, joita voidaan sitten refraktoroinnin yhteydessä ottaa pois tai jota ei tarvitse huomioida siinä tapauksessa, koska se ominaisuus ei enää tee mitään. Mutta tämä niin kun, kattavuustestit, toteutettavien ehtojen määrät, ehtoyhdistelmien määrät, totta kai tämä pitää saada jostain automatiikasta
ulos tämä data, umpi hulluksan tässä siinä tulee, jos koittaa käsin niitä ruveta jollain yliviivauskynällä käymään läpi. No, mitä muuta? Testituloksien määrä, mittarit, suoritettujen testitapausten määrä, tai ehkä vielä suoranaisesti itsessään kerro yhtään mitään, onnistuneiden testien määrä, epäonnistuneiden testien määrä, miten monta virhettä meillä on edelleen systeemissä, miten monta virhettä sieltä on korjattu, onko meillä uudelleen testaus onnistunut, miten iso osa asioista esimerkiksi on edellisen projektin tai, niin kuin, tai pääversion tai välivaiheen jälkeen uudelleen testattu niin päin pois. Eli sellaista statistiikkaa siitä, minkä verran testejä on tehty, minkä verran meillä on virheitä. Ja tähän liittyen tietysti se, että varsinkin kun tänään puhutaan myös noista laatuvaatimuksista, laatumääritelmistä, niin tässä korjaamattomien virheiden määrässä myös voidaan ajatella jotain sellaista, että niin kuin ohjelmaan jätettävien virheiden määrä tai niin kuin vakavien virheiden määrä, hyväksyttävien virheiden määrä, koska ainahan sinne jotain jää, joku on jo vähän epäselvästi tai kehnosti tarkastettu. Mutta jos meillä on joku mitätön ongelma, jonka löytää joka miljoonas käyttäjä, joka käyttää jotain tiettyä päätelaitetta tai koittaa yhtäaikaisesti soittaa jollain modemilla jonnekin, kun koittaa käyttää laajakaista yhteyttä, niin näähän on tietysti triviaaleja tapauksia. Jossain kohtaa virheet muuttuu sen verran epämääräisiksi, että jos kyseessä ei ole joku lentokone tai vaihtoehtoisesti avaruusteknologia tai vastaava, niin on vain halvempaa opettaa käyttäjä painamaan reseptiä aina, kun se ohjelma menee sekaisin, kun korjata jokainen epämääräinen vika. Tietysti jos se sun jalkapallon kokoinen mittalaite on lentämässä kohti Uranusta, niin silloin se on vähän ikävä painaa sitä reseptiä tai lähettää rakettia painamaan sitä nappia perässä, joten silloin niitä vikoja korvataan tai korjataan vielä pitkään. Ja se on myös syy siihen, minkä takia monissa laitteissa käytetään, esimerkiksi avaruusteknologiassa käytettiin vielä jotain Pentium 2-prosessoreja vielä ihan itse asiassa vastikään 5 vuotta sitten, koska ne oli niin tunnettua teknologiaa, että niistä tiedettiin, että niissä ei ole rautatason ongelmia tai mitään yllätyksellisiä vikoja. Sama syy myös siihen, minkä takia joku avaruussukkuloissa tai vastaavissa oli niin kuin Commodore 64 vastaavia tietokonejärjestelmiä vielä. Melkein kutakuinkin siihen asti, kunnes ne poistuvat käytöstä. Okei, no muita testituloksiin liittyviä juttuja. Staattisen testauksen, analyysien, arviointien, läpikäyntien löytämät virheet. Varsinaisen testauksen löytävät virheet. Virheet, joiden aiheuttava syy oli suunnitteluvirhe tai vaillinainen määritelmä tai joku ennalta arvaamattomuus ohjelmassa. Virheet, joiden syynä oli käytettävän tai käsiteltävän aineiston sisältämät viat. Eli käytännössä se, että miten iso osa virheistä tapahtui, koska jotain ei oltu speksattu oikein tai suunniteltu oikein, tai miten iso osa virheistä tapahtui sen takia, koska meillä oli ihan legitiimi vika siinä softassa. Virheiden jakautuminen eri komponenttien lukumäärällä, virheiden jakautuminen suhteutettuna komponenttien kompleksisuusasteeseen. No, anyway, siis et mitkä komponentit on tavallisimpia virheiden aiheuttajia, mitkä on niin kuin eniten vikaa aiheuttaneita juttuja, mitkä on eniten vikaa aiheuttaneita juttuja suhteutettuna siihen, miten monimutkaisia ne on, tai miten paljon toiminnallisuuksia niissä on. Ensimmäisen periodin luennolla oli sellainen nyrkkisääntö mainittuna, että kutakuinkin 20% komponenteista sisältää 80% virheistä. Ja se on nimenomaan se, mikä tässä nyt on se pointti. Eli käytännössä, jos me pystytään määrittelemään se, että mitkä paikat
niitä virheitä aiheuttaa, me pystytään silloin löytämään myös meidän projektista se 20% alue, johon me voidaan esimerkiksi vaikka hyväksymistestauksen yhteydessä tai seuraavalla refraktorointikierroksella käyttää aikaa se komponentin uudelleen suunnitteluun tai erilliseen tarkastamiseen. No, viimeisiä mittareita on sitten jotkun järjestelmän vikatilojen väliset ajat. Näistä teille on puhuttu ohjelmistotuotannon kurssillakin, eli jos me voidaan mallintaa systeemiä vaikka automatiikalla tai käyttää testikäyttäjiä tai ihan mitä tahansa muuta, niin totta kai sekin on mahdollista. Yksi vika 10 000 tilausta kohti niin päin pois. Tai sitten ihan vaihtoehtoisesti arvioida järjestelmän luotettavuutta sen vikasietoisuuden lisäksi. Elikkä miten monta viallista linkkiä, viittausta, informaatiota siitä ohjelmasta löytyy. Jos meillä on joku ohjelma, joka on rakennettu vaan niin kuin päivitys, eli ei ole missään vaiheessa tehty mitään selkeitä pääversiota, vaan me ollaan niin kuin jatkuvasti vaan lisätty hotfixi ja hotfixi päälle, niin jossain vaiheessa sinne jää viallisia linkkejä, viallisia viittauksia, oli ne sitten järjestelmässä tai lähdekoodissa olevia tai ylipäänsä siinä niin kuin käyttäjälle näkyvässä käyttöliittymässä olevia kuolleita linkkejä, toimintoja. Miten monta virheellistä katkennutta latausta tai miten paljon sen niin kuin järjestelmän omasta sekoilusta johtuvia vikoja. Kuinka paljon se ohjelma on bloutannut sen jälkeen, kun se on käyttöön otettu? No, tässä nimenomaisessa kohdassa mainitaan ainoastaan verrattuna käyttäjämäärään. Mutta voidaan myös laimitata sitä, että miten paljon järjestelmän suoritusteho on heikentynyt sen jälkeen siitä alkuperäisestä 1.0-versiosta. Eli jos me on määrätty spekseihin joku tietty suoritusteho tai mitattu jotain ja sen jälkeen vaan lyöty siihen systeemiin päivitystä päivityksen tai täydennystä täydennyksen päälle, niin jossain vaiheessa me päädytään tilanteeseen, missä se suoritusteho alkaa olemaan jo selkeästi heikentynyt. Esimerkiksi tässä tämän nimen mukanani tuoman 4S:n iPhonein tapauksessa voin sanoa, että tuohon kun on niitä käyttispäivityksiä pitänyt asennella, niin se on hidastunut tähän mennessä jo merkittävästi. Ja itse asiassa muutama tuttu, joka käyttää samaa puhelinta, on maininnut, että he eivät enää noita käyttispäivityksiä halua asentaa, koska toi ei enää jaksa pyörittää kunnolla sitä softaa. Ja kaikki varmaan tietää tai muistaa jonkun Windows-käyttöjärjestelmien rekisteritiedostojen blouttaamisen. No, XP:ssä se ongelma oli, Vistassa oli, no 7:ssa ei niin pahana enää. Mutta käytännössä tilanne, jossa tietokone saattoi suorastaan lähteä lentämään sen jälkeen, kun se käyttis uudelleen asennettiin, koska koko ajan tuleva käyttäjäinformaatio tai ohjelmainformaatio tai kaikki vastaava tällainen lisätieto aiheutti sen, että se järjestelmässä joku osa Windows-tapauksessa rekisteritiedot täytty niin pahasti, että se ohjelma yksinkertaisesti kulutti aikaan tai käyttis kulutti aikaansa tiedon etsimisessä. No, ylipäänsä tarpeettomaksi jääneiden tiedostojen moduulien määrä, jos meillä on isompi softa. Tämä ei tarkoita varsinaisesti mitään legacy-supporttia tai vastaavaa, mutta käytännössä jokaisessa isommassa ohjelmistoprojektissa eletään sen ajatuksen mukaan, että jos ei tehdä uutta pääversiota, niin ei koskaan poisteta mitään vanhoja osia, vaikka ne näyttäisi olevan tarpeettomia. Koska saattaa jostain löytyä se joku ominaisuus, joka vaatiikin sitä yhtä tiedostoa tai kutsuu sitä. Ja se henkilö, joka sen koodin aikanaan kirjoitti, on lähtenyt jo ajat sitten talosta tai kukaan ei enää oikein ymmärrä, mitä se vanha systeemi tekee, niin on parempi vain jättää osia paikalle ja olla koskematta niihin, kun rakentaa uutta. Tai siis
alkaa purkamaan sitä niin kuin noita ylijäämätiedostoja ennen kuin ruvetaan tekemään kokonaan uutta pääversiota siitä ohjelmasta. Eli käytännössä hyvin tällaisia ohjelmistotuotannon perusperiaatteita lähellä olevia mittareita. No tietysti toi yksi kysymys tähän liittyen on tietysti se, että miten voidaan mitata tarpeettomaksi jääneiden tiedostojen, komponenttien, tällaisten määrää, millä me voidaan määritellä sitä. Se onkin oikein hyvä kysymys, johon mulla ei nyt tässä ole luotettavaa vastausta antaa, mutta esimerkiksi vaikka joku tiedosto- tai komponenttireferenssien määrä, joku oliereferenssien määrä jossain ohjelmassa voi hyvinkin olla tällainen, tai jos puhutaan ihan yleisellä tasolla jostain isommasta rakennelmasta, niin esimerkiksi vaikka sellaiset kirjastofunktiot tai DLL-kirjastot, joita ei enää käytetä mihinkään, mutta jotka importataan ihan vaan siksi, koska ne on aina kuulunut siihen systeemiin. On varmasti jotain sellaisia komponentteja. No, joka tapauksessa viimeiset mittarit on tässä. Virheiden havaitsemisprosentti, eli käytännössä tämä on sitten taas sitä mutaatiotestaushommaa, mistä puhuttiin toisella luennolla. Eli otetaan kopio olemassa olevasta komponentista, työnnetään se täyteen keinotekoisesti luotuja virheitä, katsotaan miten iso osa näistä virheistä tai NS-mutanteista saatiin kiinni, ja sen jälkeen voidaan arvioida, että miten suurella todennäköisyydellä me löydettäisiin vikoja tai oikeita vikoja, varsinaisia pukeja meidän näistä nimenomaisista vastaavista komponenteista. Vastaavasti siellä oli se laskentakaava, jolla voi kutakuinkin arvioida sitä, että miten monta vikaa siinä voisi niin kuin noin arvaamalla olla siinä komponentissa. Näitä vastaavia havaitsemisprosentteja tarkoitetaan tällä luvulla tässä. Sitten viimeinen on oikeastaan se, mistä puhuin jo tuossa tunnin alussa, eli testauksen tuottama voitto. Koska testaus ei koskaan tuota rahaa sille softafirmalle. Testaus on aina työtunteja. Se on sitä, että joku henkilö kokeilee, koittaa löytää vikoja muiden tekemästä työstä, niin se ei tietenkään ahneen kapitalistin näkökulmasta ole tuottavaa työtä. Se suorastaan jopa jarruttaa tuotteen uloslaittamista, koska se vaatii tekemään uudelleen jo aiemmin tehtyjä asioita. Käytännössä se, mitä se vaatisi mittarin näkökulmasta, on se, että määrätään joku summa. Sanotaan nyt ihan mitä tahansa. Jos koodin hotfixin korjaamiseen menee päiväaikaa, niin se voidaan laittaa vaikka pari tonnia sen hinnaksi. Tai me tiedetään esimerkiksi se, että tuossa Fone 7 ja 8 ympäristössä ja itse asiassa muissakin näissä mobiililaiteympäristöissä, se, että sä julkaiset yhden uuden vikapäivityksen, vaatii sen, että sun pitää lähettää se patchi hyväksyttäväksi. Joissain tapauksissa sun pitää jopa maksaa siitä sen patchin sisällyttämisestä sinne niin kuin distribuutiopilveen tai minne onkaan. Ja se aiheuttaa työtunteja, se aiheuttaa suoria kustannuksia, se aiheuttaa kaikenlaisia ongelmia. No lasket, paljon sulla meni siihen aikaa, paljon sulla meni siihen rahaa ja montako vikaa sä korjaat yhdellä patchillä. No ehkä 10, 15. Joten joka kerta kun sä löydät testauksella 15 vikaa ennen tuotteen julkaisua, niin sä säästit just yhden hotfixin linjoille laittamisen verran aikaa ja rahaa. Ihan hyvin simppeli malli, mutta käytännössä ainoa tapa joissain tapauksissa saada esimerkiksi joku ylempi johto tai tietyt henkilöt, jotka ei varsinaisesti tee ohjelmistokehitystä, ymmärtämään tai hyväksymään se, että tämä on ihan oikea asia ja tähän pitäisi käyttää rahaa.
Okei, no tossa oli kerta rysäyksellä iso kasa erilaisia asioita, joita joku hallinto voi käyttää mittareinaan tai joita voidaan käyttää informaationa sen seuraamiseen, miten projekti etenee. Tai miten joku niin kuin tuote valmistuu tai vaihtoehtoisesti minkä verran työtä on tehty. No, kuten sanoin luennon alussa, mittarit mahdollistaa sen, että me voidaan seurata asioiden etenemistä. Mutta se, että me tiedetään, mihin me ollaan menossa tai minkälaisia tuloksia me halutaan, se liittyy laatuun tai oikeastaan laatumääritelmiin. Eli mitä me halutaan tuotteelta? Nämä on niitä aloitus- ja lopetusehtoja. Aloitusehtona ehkä se, että mitä sen ohjelman pitää tehdä, missä tilassa sen pitää olla, että me aloitetaan testaaminen. Lopetusehtona se, että missä tilassa sen tuotteen pitää olla, ja me lopetetaan testaaminen. Tai voidaan sanoa, että nyt se on hyvä ja valmis asiakkaalle. Tämä ongelma itse asiassa ei ole niin simppeli kuin miltä se voisi vaikuttaa. Jos ajattelette esimerkiksi omalla kohdallanne, kysytään, että mikä on teidän mielestänne hyvän kännykän käyttöliittymän ominaisuus? Tai vaihtoehtoisesti, mikä on teidän mielestänne hyvä tietokonepeli? Tai ihan mitä tahansa muuta. Mitkä on kolme tärkeintä ominaisuutta, mitkä teidän mielestä jossain tekstinkäsittelyohjelmassa pitää olla? Niin useammalla teistä luultavasti tulee eri vastaus tähän kysymykseen. Ongelma laajenee myös siihen, että jos me kysytään samaa projektia, samaa tuotetta tekevältä ohjelmistoarkkitehdilta, testaajalta, koodarilta ja projektipäälliköltä. Annetaan lista, missä on 8 eri asiaa. Tietoturvallisuus, asennettavuus, käytettävyys, näitä tällaisia juttuja. Sanotaan, että valitset noista 3 teidän tuotteelle tärkeintä ominaisuutta. Se kuulostaa epäuskottavalta, mutta mä oon itse ollut sen näkemässä. Oikeastaan yhdessäkään firmassa nämä 4 henkilöä ei valitse samoja attribuutteja. Ne saattaa tehdä samaa softaa samalle firmalle, samaan käyttötarkoitukseen. Silti niiden kaikkien oma tuntuma on se, että tämä laatu on minun mielestä sitä ja toisen mielestä toista. Ja tämä on se syy, minkä takia esimerkiksi joku laadun määritteleminen tai se, että mitä me halutaan siltä tuotteelta. Miten me mitataan sitä, että miten lähellä me ollaan sitä, mitä me halutaan. On sellainen asia, josta voitaisiin periaatteessa pitää vaikka toinen kokonainen erillinen kurssi. Tähän liittyy sitten tietysti kaiken maailman käyttöliittymäsuunnittelua ja kaiken maailman tuotesuunnittelua ja muuta vastaavaa, mutta koska meillä nyt ei ole mahdollisuutta puhua tämmöisestä laadusta tai laatuperusteisesta ohjelmistotuotannosta tässä kovin paljon enempää, niin käydään lyhyesti läpi jotain ajatuksia siitä, miten me voidaan määritellä esimerkiksi se, että minkälaista laatua me ohjelmistotuotteeltamme halutaan. No, termejä, no niitähän tässä hommassa on. Laadunvarmennus, laatuvaatimukset, laadunvalvonta. Ne on tässä nyt selitetty, avattu tähän sillensä, että kun myöhemmin tutustutte oma-aloitteisesti tähän materiaaliin, niin ei tarvitse kompastella tämän homman kanssa. Laatuvaatimukset, kehitettävälle järjestelmälle asetettavat riittävän laadun vaatimukset. Laadunvalvonta, työtehtävä, jossa ohjelmiston valmistumista suunnitelman mukaisesti seurataan, niin päin pois. No joku laatupäällikkö, no se on se henkilö, mikä projektitasolla päättää, että milloin joku asia on tarpeeksi hyvä. Esimerkiksi vaikkapa pelin tapauksessa, että voiko tuotteen uusimman version lähettää niin kuin testiryhmäkäyttäjille kokeiltavaksi tai voiko tämän kentän tai tämän komponentin tai tämän musiikin tai tämän 3D-mallin näyttää kustantajalle tai jollekin rahoittajalle? Onko se niin sanotusti tuotantovalmis? No, laatusertifikaatit, laatumallit. Jälleen kerran vähän samalla tavalla kuin
edellisellä luennolla sertifikaatti on sitä, että joku antaa sulle lapun, missä sanotaan, että teette hyvin. Oli se sitten roskien kierrättämistä tai mitä tahansa energiatehokkuutta tai opetuksen laatusertifikaatti, osaatte opettaa oikeita asioita, tai laatumalli, joka tarkoittaa taas sitä, että on joku tämmöinen tapa, miten määritellään ohjelmiston tai tuotteen laatu. Okei. No, kuten jo sanoin, meillä on hirvittävä nippu mittareita. Meillä on erilaisia prosessimalleja. Me tiedetään, että testaajat tekee sitä, testaajat tekee tätä. On V-mallia, tuotantovaiheita, muuta. Sitten jos otetaan ohjelmistotuotanto mukaan siihen asiaan, niin meillä on erilaisia työtehtäviä ja kaiken maailman arkkitehtuureita ja suunnitelmia ja erilaisia tapoja kokeilla, että tykkääkö asiakkaat tuotteesta. No, ongelma kuitenkin on siinä, että mitä se laatu sitten loppujen lopuksi on. Ja mistä te tunnistatte laadukkaan tuotteen? Ja sanoin, jos me kysytään 10 eri ihmiseltä, mikä heidän mielestään on tuo korkea laatu, me luultavasti saadaan 10 erilaista vastausta. Ja absoluuttista hyvää laatua ei ole olemassa. Samaa ohjelmaa työkseen valmistavat ohjelmistoalan ammattilaiset eivät pysty päättämään tuotteensa hyvää laatua tai eivät päädy samaan tulokseen valitessaan tuotteen hyvää laatua. No, vastaavasti me myös tiedetään tutkimuksien perusteella ja ylipäänsä siitä, miten ohjelmistoala toimii, että suurin osa tuotteen laadusta tai siitä, miten hyvin joku asia toimii, ei varsinaisesti tule siitä, että me on testattu tuote hyvin. Suurin osa tuotteen onnistumisesta, onko tehty oikea tuote, onko tehty tuote oikein, verifikoinnista ja validoinnista, lähtee siitä, että me on suunniteltu oikeanlainen tuote. Se on otettu huomioon kaikki käyttötapaukset, kaikki asiakasryhmät, kaikki sellainen keskeinen, mikä siihen työhön liittyy, ja sen jälkeen tehty tuote, joka vastaa niitä speksejä ja testauksella tarkastettu, että se kanssa toimii oikein. Eli oikein suunniteltu ja oikein tehty. No, vastaavasti, voiko väärin suunniteltu tuote olla laadukas? Voiko meillä olla tilannetta, missä meillä on tuote suunniteltu väärin ja se voi paljastua erittäin ja se onkin erittäin korkealaatuinen? Mä en odota tähän mitään vastausta tai anna teille nyt tästä mitään jumalaista pyhää sanaa tähän asiaan, koska tosiasiahan on se, että ei sitä voi varsinaisesti kukaan tietää. Meillä voi olla väärin suunniteltu tuote siihen tarkoitukseen, mihin me alun perin jotain oltiin rakentamassa, mutta me voidaan päätyä tilanteeseen, missä tuote on laadukas jossain muussa käyttötarkoituksessa. Esimerkkeinä tästä voi olla vaikkapa tämä uusi My Little Pony -animaatiosarja, millä koitettiin myydä pitkäaikaista lelutuoteperhettä pienille lapsille, nuorille tytöille, jotka oli kiinnostunut hevosista. No, jotain siinä markkinointisegmentissä meni pieleen, koska sen sarjan kaikista isoimmat ja ostovoimaisimmat faniryhmät on 20-kymppisiä ja 30-kymppisiä miehiä. Ei mennä nyt siihen, minkä takia näin on, mutta on kiistatonta, että tuote oli laadukas. Se tuottaa rahaa. Ihmiset oli kiinnostuneita siitä. Mutta jotainhan siinä suunniteltiin väärin, koska se alkuperäinen asiakasryhmä ei ollut niin erityisen kiinnostunut siitä tuotteesta. Vastaavasti ranskalaiset ensimmäisessä maailmansodassa suunnittelivat itselleen rintamataistelukäyttöön uuden kevyen konekiväärin, jota pystyi yksittäinen sotilas kantamaan. Se oli täysin pieleen suunniteltu ase, mikä meni
täyteen hiekkaa, mutaa. Toimi ainoastaan optimaalisissa olosuhteissa, mutta amerikkalaiset ja ranskalaiset oli huomanneet, että siinä on oikein kivasti sellaisia putkia, osia, joista saa tehtyä aika näppärän pontikkapannu. Oli kai se onnistunut tuote pontikkapannuna. Harmi vaan, että se ei siinä konekiväärinä tai taisteluaseena toiminut ollenkaan. Se oli koko ajan täynnä likaa. Ja lopulta, voiko kaatuileva tuote olla laadukas? Jos meillä on tuote, millä on ongelmia kestää pystyssä tai toimia kunnolla. Sitä, että joka kymmenellä kerralla virrat pois, virrat päälle. Niin voiko sellainen tuote olla laadukas? No Jääkki sanoisi, että ei. Mutta käytännössä taas laatu ei ole pelkästään absoluuttinen asia. Voihan esimerkiksi olla, että tuote, kun on tarpeeksi halpa, niin se on riittävän korkealaatuinen ollakseen jossain sopivassa käytössä huolimatta siitä, että se ei toimi oikein. Esimerkiksi jossain Pariisin metrossa, se on ihan tuuripeli ja saatko se siihen lippuus leiman vai et, kun kävelet siitä portista läpi, mutta se on ilmeisesti tarpeeksi hyvä ratkaisu, koska se sama porttisysteemi, leimasysteemi siellä on ollut olemassa nyt kohta 10 vuotta. Eli se on riittävän korkealaatuinen, yksi maailman suurimmista metroista käyttää sitä, vaikka todellisuudessa tuotehan on aivan järkyttävän huono, jos tarkoituksena on saada informaatiota siitä, että milloin lippu on käytetty, mistä on noustu kyytiin. Ja monelta se lippu olisi menossa vanhaksi, kun se on ihan tuuripeli ja tuleeko siihen mitään merkkiä siihen koko lippuun ollenkaan. No, yleisesti ottaen tämä laatu, niin kuin sitä ajatellaan, noudattelee niin kuin missä tahansa tuotteessa, noudattelee kutakuinkin tällaista kasvukäyrää. Tämä on meidän yhteistyö yliopiston Lundin empiirisen ohjelmistotuotannon porukan suunnittelema tai tutkimukseen pohjautuva kaavio. Toisella x-akselilla menee laadun taso. Se on tuo punainen käärme, mikä kiemurtelee tuossa. Elikkä tuote muuttuu koko ajan korkealaatuisemmaksi. Ja täällä menee laadusta saatu hyöty. Hyöty tarkoittaa tässä myös hintaa. Mitä enemmän maksetaan laadusta, mutta siitä totta kai saadaan hyötyä. Se on erilaisia asioita, etuja, mitä siihen laatuun sijoittamisesta saadaan. Käytännössä tässä yleisessä laadun arvioinnissa meillä on 3 keskeistä pykälää. Se, kun tuotteesta tulee hyödyllinen, eli se muuttuu kelvottomasta kelvolliseksi. Se, kun tuotteesta tulee niin hyvä, että se erottuu massasta edukseen, eli kelvollisesta kilpailukykyiseksi. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tuote on alansa huippu, olisi mitä tahansa, kun sitä ei oikeasti kannata enää hieroa enempää, kun se on nyt jo niin hyvä, että sitä ei kannata testata enemmän. Eli käytännössä toisin sanoen se, mitä tällä nyt koitetaan sanoa, on se, että kun suunnitellaan tuote asiakkaalle, niin totta kai se riippuu vähän asiakkaasta, että minkälaisia mittareita meidän kannattaa laittaa siihen. Jos me halutaan olla esimerkiksi vaikka myymässä jotain puhelimia tai pelejä tai ihan mitä tahansa, niin totta kai meidän pitää päästä vähintään tuohon pisteeseen. Tuotteella on sen verran hyvä laatu tai sitä pidetään niin kivana, hyvänä tuotteena, että se myy itteensä omilla meriteillään. Se erottuu massasta. Vastaavasti joku halpahalli tuotteessa ajatuksena on taas se, että kun hintaa laitetaan olemaan, sinne voidaan mennä tänne kelvollisen puolelle. Ja totta kai tuossa kohtaa on sitten se, että sopimusrikkomuksen ja teknisen sopimuksen täyttämisen raja. Eli asiakas haluaa, että tuote on kelvollinen, täyttää kaikki vaatimukset, ja meillä on tarkoituksena silloin siis
yksinkertaisesti määritellä jotkut sellaiset mittarit, asteikot, että me hätää päästään tuohon toiselle puolelle. Oli se sitten vaikka se, että asiakkaalle toimitetaan vaatimuspeksejä vastaan kaikki niin kuin lista, että tämä on todennettu, tällä tämä on todennettu, tällä tämä toimii näin. Ja jos käytetään niitä aikaisemmin puhuttuja mittareita tässä nyt jotakuinkin hyödyksi, niin tässä meillä on tämä testauksen aiheuttamat kustannukset ja korjaamisesta johtuvat kustannukset. Tämä on ihan yleistä teoriaa, mutta tuotteen laatu 0-100, ei ole tehty yhtään mitään, on hierottu niin paljon, että ei olisi enää varmaan hetkeen kannattanut hieroa. Täältä, kun testauksen tekeminen aloitetaan, niin kustannukset lähtee pikkuhiljaa nousemaan. Korjaamisesta aiheuttavat kustannukset lähtee aluksi jyrkästi laskemaan. Jossain kohtaa aina projektista löytyy se kokonaiskustannuspiste tai se paikka, missä me halutaan olla. Eli määrätään, että meillä saa olla niin ja niin monta virhettä, se saa kaatua niin ja niin monta kertaa per käynnistetty sessio. Siinä saa olla niin ja niin monta tällaista käyttäjää häiritsevää graafista bugia. Se, niin se voi sit niinku kerran ehkä, tai mitä se tekee, jos se katkaisee serverin yhteyden vastaavia asioita määrätty. Eli käytännössä jossain kohtaa löytyy se piste, missä ei kannata enää hieroa enempää, koska se testaaminen tulee itse asiassa maksaa enempi kuin korjaaminen. Tämä on myös se piste, mistä puhuin siinä, että jos meillä maksaa jokaisen hotfixin tai patchin laittaminen asiakkaille, maksaa se jonkun pari tonnia tai siinä on joku tietty odotusaika tai voidaan olettaa vaikka free-to-play-peleissä, että se virhe vie niin ja niin monta asiakasta niin ja niin monen päivän aikana kuin mitä se on olemassa siellä tai se peli ei ole saatavilla, niin me voidaan siitä laskea sitten toi korjaamisesta johtuvat kustannukset ja testaamisesta johtuvat kulut ja katsoa, että mitä kannattaa korjata ja mitä ei. No yleisesti ottaen laatumääritelmiä on muutamia. Tässä tämä Garvinin malli on ehkä kaikista yksinkertaisin. Siinä on 5 erilaista laatua. Koettu laatu, tuotepohjainen laatu, käyttäjäpohjainen, valmistuspohjainen ja arvopohjainen. Määrittelemätön laatu on kirjaimellisesti perstuntuma. Sä et ymmärrä, miksi sä pidät jotain tuotetta laadukkaana, mutta sä tunnistat laadukkaan tuotteen, kun näet sellaisen. No, tuotepohjainen laatu on vastaavasti sitten tällainen laatumääritelmä, että asetetaan tarkat mittarit, vikatilojen tapahtumistiheys, virheellisten syötteiden määrä virheettömiin verrattuna, vaikka joku mahdollisesti niinkin yksinkertainen asia kuin ompelukone, laitetaan se täyttä vauhtia painamaan saumaa, mitataan, että miten monta vikatikkiä siellä on oikeisiin tehtynä tai ihan mitä tahansa muuta. Voidaan todeta, että tämä laite on niin kuin kerran 10 000 on pielessä ja tämä toinen laite on kerran 100 000 pielessä, eli totta kai tämä 100 000 on silloin korkeampi laatuinen. Käyttäjäpohjainen, eli käyttäjä asettaa jotain määritelmiä. Meillä on asiakas, joka haluaa juttuja. Täytetään se asiakkaan tarpeet. Tehdään ohjelma, joka toimii sen näkökulmasta niin kuin se haluaa. Se on sille korkealaatuinen tuote. Valmistuspohjainen, eli tuote on tehty tarkasti korkealaatuisista osista. Koottu oikein, eli se ei voi olla huono. Se on tehty hyvistä komponenteista ja se toimii kokonaisuuksiensa summana virheettömästi. Tai sitten viimeisenä arvopohjainen laatu. Eli käytännössä vähän sekoitelma kaikkea, mutta hyväksytään se mahdollisuus esimerkiksi, että käyttäjillä on korkeammat odotukset kalliisiin tuotteisiin.
jos sä ostat jonkun 500€ prellun autojopparilta, niin sä oot luultavasti jo lähtökohtaisesti varautunut siihen, että sä työnnät sitä autoa käyntiin ennen kuin pääset ensimmäisen kerran talon pihaan asti. Toisaalta, jos sä ostat 500 000 € Ferrarin, niin se voi ehkä hieman harmittaa, jos se moottori leikkaa kiinni ensimmäisen ajokeikan tai ensimmäisenä ajopäivänä. Tai no en tiedä, saattaahan jotkut ostaa Hondaltakin moottori, joka leikkaa kiinni ennen lämmittelykierroksen alkua, mutta se on sitä arvopohjaista laatua sekin. Ja joka tapauksessa ajatuksena siis se, että halvoissa tuotteissa voidaan hyväksyä vikatiloja ja käytettävyysongelmia halvan tuntua paljon enemmän. No, ohjelmistopuolella tämä Garminin mallihan ei varsinaisesti puhu pelkästä softasta. Ohjelmistopuolella meillä on tällaisia yleisiä määritelmiä. Tämä Siskuu-malli sanoo esimerkiksi, että luotettavuus, tehokkuus, turvallisuus, ylläpidettävyys ja koko on nämä ohjelmiston softan laatumääritelmiä. Elikkä ohjelmakyky toimia ilman merkittäviä katkoja, ongelmia tai riskejä, antaa järjestelmistä edustava kuva käyttäjälle. Ohjelman kyky suoriutua tehtävästä mahdollisimman lyhyessä ajassa tai pystyä käsittelemään mahdollisimman suuren määrän syötteitä annetussa ajassa. Kyky vastustaa hyökkäyksiä ja murtamisyrityksiä, jotta hyväksi käyttävän järjestelmän komponentti, arkkitehtuuri tai laitealusta heikkouksia. Ohjelman ylläpidettävyys, siirrettävyys, mukautuvuus eri tilanteisiin ja lopulta koko, eli ohjelma on järkevän kokoinen ja rakennettu sen kokoisessa hankkeessa, projektilla, sellaisella rahoituksella, resurssimäärällä, joka on tuotteen mallia silmällä pitää järkevä. No, näistä sitten määrittely, että mikä on tiettyä tehokkuutta, käyttäjämääriä ja muita, niin päästään itse asiassa taas uuteen kansainväliseen standardiin, aika yllättäen. Mutta periaatteessa tässä tämä idea on sama. Meillä on ohjelmiston laatumalli ja käytännönaikainen laatumalli. Eli siis meillä on joku yleinen malli sille, että meillä on erilaisia attribuutteja 8 kappaletta. Turvallisuus, luotettavuus, yhteensopivuus, tehokkuus, ylläpidettävyys, käytettävyys, siirrettävyys ja käyttöönsopivuus. Näihin on kaikkiin sitten määritelty mittareita. On se sitten jotain suoritustehokkuutta tai opittavuutta tai ihan mitä tahansa, joista voidaan sitten kerätä semmoinen kiva viuhka erilaisia mitattavia, seurattavia asioita. Näillä voidaan yleisesti arvioida sitä, että miten laadukas se ohjelma noin niin kuin ylipäänsä on. Tai onko se ohjelman laatu parantunut edellisestä versiosta, eli onko tuotekehitys ollut positiivista. No vastaavasti käytönaikaisessa laadussa arvioidaan jotain tehokkuutta, as in effectiveness, asiakkaan käyttötyytyväisyyttä, käytön riskittömyyttä, eli käytännössä sitä, onko se ohjelma luotettava käyttää, vuotaako se sun pankkikorttitiedot ulos, koittaako se tarjota sulle jotain piiloostoja tai muuta vastaavaa. Kontekstikattavuus, mukautuvuus erilaiseen käyttöön, eli tunnistaako se automaattisesti, jos asensit jonkun sellaisen softan, jonka kanssa se osaa leikkiä. Pitääkö sun mennä käsin puukottamaan jotain ASCII-tekstitiedostoja sitä varten, että sä saat käynnistettyä toisen näytöohjaimen, vai onnistuuko se sillä, että laitat palikan kiinni ja painat tunnista. Tai sitten lopulta kyvykkyys, efficiency. Eli näillä kahdella mallilla ajatuksena on se, että tällä vasemmanpuoleisella ohjelmiston laatumallilla tarjotaan erilaisia mittareita, joilla voidaan seurata sitä, meneekö ohjelmiston laatu toivottuun suuntaan. Sitten samassa standardissa on käytönaikainen laatumalli, joka tarjoaa noissa kategorioissa mittareita, joilla voidaan arvioida sitä, että onko se ohjelman käyttäjälle päin näkyvä laatu tai käytettävyyslaatu hyviä. Ja se syy, minkä takia tämä niin kuin standardi taas on järkevä niin kuin mittapuu, on se,
että se on kaikille sama. Eli jos sä asetat vaikka sopimukseen vaatimukseksi, että nämä ja nämä ja nämä mittarit, tällaisia asioita seurataan, tätä me halutaan, niin silloin periaatteessa sen datan pitäisi olla sellaista, jota pystyy seuraamaan ja joka on jollain tapaa merkityksellistä. Ja tässä on jotain esimerkkiä attribuutteja, mitä on otettu. Jostain tehokkuudesta voidaan mitata vastinaikaa, resurssien käyttöastetta, toimintavarmuudesta, tavoitettavuutta, viansietokykyä, palautuvuutta, miten nopeasti se hyppää uudestaan pystyy, jos se kaatuu tai joutuu tiputtautumaan linjoilta vaikka väistääkseen jotain palveluestohyökkäystä tai tekemään jotain muita vastaavia temppuja. No, käyttöliittymän asianmukaisuus, tunnistettavuus, opittavuus, helppokäyttöisyys, tällaisia asioita. Turvallisuuden puolelta jotain todennettavuutta, luottamuksellisuutta, yhteensopivuudesta. Eli onko se yhteensopiva toisten vastaavien järjestelmien kanssa, toimiiko se lisäosana. Onko se modulaarisesti suunniteltu, onko osat uudelleen käytettäviä, onko se testattava, miten se pystyy asentamaan muihin eri järjestelmiin, miten monta tuntia esimerkiksi sen järjestelmän käyttöönotto kokonaan. Uudessa ympäristössä menee silleen, että annetaan teknikolle osoite, mistä ladataan klientti tai vaihtoehtoisesti USB-tikulla annetaan asennuspalikka, että asenna tosta ja soita sitten, kun järjestelmä pyörii. Tällaisia asioita. Niitä löytyy tuosta standardista aika paljon. Ajatuksena on siis tosiaan se, että ne on kaikki attribuutteja. Kaikille löytyy mittareita, joita voidaan teknisesti mitata. Eli sillä mittarilla, joka on luotettava, kustannustehokas, tarkka, siirrettävä, niin päin pois. Eli lista tällaisia asioita, ja sitten jos sä otat vaikka tuolta yhtä mittaria, tuolta kaksi, tuolta kolme, tuolta vielä yksi lisää, mittaat niitä asioita, niin jos se uuden toistettu mittaus antaa paremman lopputuloksen, niin silloinhan sun periaatteessa pitäisi mennä kohti parempaa laatua. No totta kai se, onko niin, voi välillä olla kyseenalaista, onko ne mittarit valittu oikein, jos me ei voida tietää edes käyttäjistä tuosta niin kuin kehittäjien tiimistä, mitkä on toivottuja ominaisuuksia, niin miten me tiedetään ne meidän asiakkaista. No, tämä tietysti vaatii sit sen, että pitää tehdä asiakaskyselyjä ja testikäyttöjä, ja pitää ylipäänsä selvittää, mitä ihmiset haluaa, minkälaisia ominaisuuksia, mikä esimerkiksi on joku hyväksyttävä paino tai paksuus, tai mikä on jämäkän tuntunen auton ovi tai jollekin, tai mikä on esimerkiksi nimenomaan se paino ja paksuus ja pituus jollekin puhelimelle, kännykälle, mikä saa ihmiset vakuuttumaan siitä, että se tuote on jykevä ja kestää käyttöä näin päin pois. No ne on sitten tietysti pelkkää markkinointitutkimusta. Joku asiakas, joka tilaa teiltä softan, se antaa listan niistä jutuista, mitä se haluaa. Niihin on ehkä helppo tehdä tuollainen, valita se laatu, mitä halutaan tehdä. Ja sen jälkeen ruvetaan vaan mittareilla seuraamaan sitä, että ollaanko me nyt menossa oikeaan suuntaan. Ja ylipäänsä tosiaan se, mikä on tämä yhteenveto tästä luennosta, on siis, että halutaan mitata, koska meillä, vaikka meillä on minkälainen prosessimalli, minkälaista hallintoa, ohjausta, muuta, meillä ei tarvitse olla kovin isokokoinen prosessi tai projekti, kun meillä on asiakas tai rahoittaja tai joku muu taho, mitä vähän ehkä hienoisesti saattaisi kiinnostaa tietää, mitä te olette niillä hänen rahoillansa tehneet. Eli mitataan, koska halutaan tietää, missä ollaan ja mitä kohti ollaan menossa. Riittääkö rahat, riittääkö aika, valmistuuko tämä tuote koskaan. Ja tietysti sinne päästäkseen pitäisi myös määritellä se, että mitä halutaan. Eli haluttu laatu. Jos ollaan mitä halutaan,
sehän voi, se perustuu sitten joko asiakkaan spekseihin, tai sitten se voi perustua asiakastutkimukseen, tai se voi perustua ihan yksinkertaisesti siihen, että itse halutaan määritellä, mitä me meidän tuotteelta halutaan. Joku imago, jotkut tietyt ominaisuudet, joku tietynlainen käytettävyys, tai niin kuin nykyään, tai nyt viime vuosina on painotettu tätä, että pitää olla oma ekosysteemi. Esimerkiksi vaikka Applella on jotain käytettävyysjuttuja, Androidilla on jotain käytettävyysjuttuja. Microsoft on speksannut, että heillä on se heidän metrokäyttöliittymänsä, tai siis mikä oli silloin Seiskassa, toimii tietyllä tavalla. Se oli hyvin tarkkaan määrätty. Ja ylipäänsä se, että minkälaista tulosta me halutaan. No, tuossa on noita erilaisia laatumääritelmiä, laatumalleja, standardiakin, josta voi sitten napsia jotain erilaisia juttuja, joita mitata ja arvioida. Ajatuksena on se, että kun mitataan, niin tiedetään, missä ollaan. Jos mittari on valittu oikein, niin me voidaan siitä suoraan nähdä, ollaanko me menossa kohti parempaa tuotetta. Mutta siitä päästään tähän minun viimeiseen pointtiin tässä kalvossa. Mä sanoin sen jo aikaisemmin, mutta tosiaan tää laadun mittaaminen, testaaminen muu ei pelasta kuin ainoastaan tuotteen, joka on suunniteltu oikein. Tai me on tehty tuote siten, että se on oikealle käyttäjäryhmälle ja se täyttää ne ominaisuudet, mitä siltä vaaditaan. Tämä määrittely, tai oikeastaan tämä on sanonta, että paskaa ei voi kiillottaa kullaksi, on ihan oikeasti se asia, mikä pätee softa-alalla. Testaamalla ja kaiken maailman laaduarvioinnilla ja mittauksilla me pystytään todistamaan ehkä se, että me päästään sille tasolle, mihin meidän resursseilla, rahoilla ja osaamisella on mahdollista päästä, mutta väärin suunniteltu tuote ei siitäkään huolimatta ole korkealaatuinen. Tai ainakin useimmiten se on epäonnistunut ohjelmistoprojekti. Ja tähän näihin kuviin ja tunnelmiin me voidaan tällä kertaa lopettaa.